Morjens ja tervetuloa ohjelmaan. Tämänkertaisessa ohjelmassa sitten vähän arvostellaan elokuvaa. Eli morjens Ari, mulla on Ari Savonen vieraana täällä. Ja syy minkä takia mä halusin nimenomaan Arin katselemaan mun kanssa tätä Psycho Goremania oli se, että siis Arihan tekee kans näitä tämmösiä erikoistehosten maskeerausjuttuja. Ja Psycho Goreman on semmosen ohjaajan kuin Steven... Kostanskin viides elokuva, jos oikein muistan, kun justiin 30 sekuntia ennen kuvausta näitä muistelimme. Steven Kostanskin viides ohjaus, ja Steven Kostanski on niin kun, kuitenkin ehkä enemmän tunnettu näistä maskeeraustehosteistaan. Joo. Tai ainakin sitä hommaa se on tehnyt paljon. Paljon on tehnyt praktikaalijuttuja, ja itse asiassa fanitan tätä jätkää. Näin tämän Psycho Gormanin trailerin, aika jälkijunassa näin trailerin, niin se on jotenkin vaan tuo leppo meni ohi, niin oli, että voi tämä pitää nähdä. Ja sitten kun Ville laittoi viesti, että katsotaan Psycho Gormanin, niin ui. Heti oli kiisilit tontilla, että nyt joo kyllä, että varmasti tuu tykkää ja olihan tämä kyllä kiva. Joo, eli tuo taustalla se nyt ei kauhean hyvin näy tästä rajattuna, niin pyörii Google Playltä, YouTubesta vuokrasin, se oli 499, oikein suomenkielisillä teksteillä ja HD-kuvalla vuokrat tätä. Jos haluaa katsella Psycho Goreman, niin se löytyy ainakin Google Playstä, YouTubesta. Mutta nämä lapset leikkii pihalla ja ne kaivaa kuopan, niin kuopasta löytyy tämmönen kristalli sitten. Ja tää kristalli sattuu olemaan semmonen kristalli, jota tämä muinainen supervoimia omaava avaruuden taistelusoturi Psycho Goreman, tai mikä sen oikein nimi olikaan sitten. Niin se oli nimetön. Se oli nimetön. Niin se on karkotettu maapallolle ikuiseen kärsimykseen, se oli haudattu sen maan alle. Ja, mutta sitten kun nämä löytää sen kristallin, niin Psycho Goreman herää sitten henkiin. Ja sattuvoisin lapset sattu leikkimään hautaa elämältä leikkiä ja sattuivat sitten kaivamaan haudan siihen kohtaan, missä oli Psycho Gormanin hauta. mutta siis elokuva idea on niinku se, että koska tämä on niinku galaksien tuhoaja tämä Psycho Goreman, mutta koska tällä lapsella on hallussaan tämä kristalli, niin hyvin nopeasti se älyää sen, että se ei pysty tekemään mitään niille, koska tämä kristalli on. Ja se Psycho Goreman joutuu tottelemaan sitten tämän lapsen käskyjä. Joo. Ja sitten niinku, no, tietysti muuallakin galaksissa huomataan sitten tämä Psycho Goremanin herääminen sitten, ja sinne lähetetään sitten maapallolle tämmöisiä avaruuden tappajia tämän Psycho Gormanin perään, ja voitte kuvitella siitä, kaiken näköisiä tilanteita syntyy sitten, että mutta joo, mun mielestä tämä oli kamala epätasainen siis siinä mielessä, että niinku tää mun oli vaikea, siis niinku tuntuu vähän skitsofreeniseltä tämä film, että välillä se oli niinku vakavan tuntunut, välillä ihan läskiksi vedetty. Ja sitten välillä tämmönen niinku lämminhenkinen filmi ja sitten taas ihan läskiksi vedetty. Eli vähän niinku tämmönen troma kohtaa niinku justiin niinku E.T. Joo, siis jos troma koittaisi tehdä niinku vähän rauhallisemman elokuvan. Niin. Mutta kuten tuossa leffa aikana sanoitkin, että tässä sävy vaihtelee hurjasti. Niin. Ja se oli muutenkin, että se oli vähän levotonta, että se oli semmoista vähän avainten kilistelyä koko ajan, että se ei oikein missään kohdin oikein hengittänyt elokuvaa. Mutta ironisesti sitten näitä character-momenteja, näitä hengitystä annettiin loppufinaalissa. Joo, siis se parani kyllä huomattavasti sitä loppua kohti siinä. Mutta sitä ennen se oli, mun mielestä se oli vähän se punainen lanka hakusessa. Että mä olisin toiminut niinku paljon niinku tiiviimpää tämmöistä, kuulostaa ehkä oudolta tämän tyylisestä filmistä, mutta tiiviimpää tämmöistä hahmojen kehittämistä. Siis siinä kun vasta lopussa tulee nämä niinku payoffit. Ja siis niinku tämä pääosahenkilö, tämä tyttölapsi, siinä mun mielestä oli helvetin ärsyttävä. Siis ei sen takia, että se oli tyttö, vaan se oli niin kusipäinen. Niin kuin. No se oli kyllä mahtavasti itteensä täynnä. Niin. Pick up my bro and spin him around a bunch. Hey, come on! Mutta se oli ihan kiva, että sen elokuvassakin se hahmo myöntää myöskin vähän, että mä oon paras ja mä en pelkää mitään ja tollaista. Että sillä oli... Se näkee, mitä oli haettu tämmöisellä hahmolla. Siinä oli pari vitsiä ihan onnistettu. Muun muassa just tämä
kun se rukoilee kohtaus. Niin mä... Joo, se oli hyvä. Joo, siinä oli hyvä kohtaus, kun se menee rukoilemaan Jeesusta. Niin kaikkihan tietää tämän kohtauksen leffoissa, että niin kuin yleensä rukoillaan ennen viimeistä taistelua, mutta niin kuin se halusi vaan niin kuin vittuilla. Siinä. Joo, se oli vaan, niin kuin, en mä edes vittu suoltaa. Joo, siis niin kuin oikeasti, niin kuin, no, respektit siitä kyllä, ilman muuta. Ja muutenkin tarvii sanoa respektiä, siis elokuvan erikoistehosteista, jotka joo. olivat, siis niinku tää oli kaikki tehty praktikaalilla, nää tämmöset gore ja nää efektit kyllä, ja maskeeraustehosteet. Siis tossa just Kostanski on mahtava, niinku sen Man Borg et Void -elokuvassa muun muassa, ne käyttää joo. kaikkia eri old school -kikkoja sekaisin, että siellä löytyy just sitä tehosten maskeerausta, pukuja, proppeja, sitten tämä gore, mutta se just, että siellä on myöskin vähän pikkusen vielä stop motioniakin just kyllä. Sen, että se, että se näkee rakkaudesta lajiin. Joo, tekee. Siis se oli niin kuin, se oli niin kuin huikaiseva hieno oikein, ihan oikeasti. Tämä ei varmaan ole mikään ison budjetin filmi. Ei, tämähän tässä on ihan, ei edes mikään, taisiko olla edes keskipuolitin kanadalainen tuotanto. Että... Mutta siis tarkoittaa sitä kohtaa, kun se niin kuin Psycho Goreman selittää, että mistä se on tullut ja mikä se planeetta on. Siinä oli kauheasti käytetty pienoismalleja, stop motion -efektejä, niin hienosti tehty. Se on hienosti rakenneltu justiinsa. Ja se tuntuu justiinsa, että se ei ole mikään semmoinen kaos. Että nämä on hyvässä sovussa keskenään kaikki nämä tehostet ja tyyli. Joo. Että... Nimenomaan avainsana on tyylillä tehty kyllä. On. Siinä on just toi... just tämä... Mikä se Psycho Goreman, niin tämä planeetta, mistä se oli, ja siinä näkyy tämä maailma, niin se oli aika samanlaista kuin mitä se teki tuohon APCs of Dead 2 omaa ohjaamaan sekvenssiin. Että siinäkin oli tämmöistä niin kuin samanlaista revittelyä. Mä en ole kyllä varmaan nähnyt APCs of Dead 2. Siinä on hetkensä kyllä. Mä kakkosta tykkää enemmän kuin ykkösestä. Joo, okei. Okay. Toi kyllä just se, että joka trailerin näki, niin se on, että tuo Psycho Goreman, niin se kokonaisuus, se puku ja maski, niin tässä on yllättävän paljon yksityiskohtia. Että se ei ollut vaan sellainen, että okei, meidän yksi päähahmoista on tosi raskassa maskissa ja tehosteessa, niin yleensä tarkoittaa, että tästä tehdään mahdollisimman kestävä ja yksinkertainen asu, että se kestää tai niitä monia. Tässä on yllättävän paljon yksityiskohtia, tähän oli panostettu. Niin se näki, että jotkut tehosteet oli sitten vähän, ei niin hyvin tehty, mutta ne oli hyvällä tavalla tyylitelty justiinsa. Että kun siinä oli se B-leffa henki, eli oli niin lujaa, että ne oli semmoisia niinku jämäpahiksia Toxic Crusaders tai Power Rangers -maailmasta. Siis sepä se oli, että niin kuin, paitsi että tässä oli Toxic Avengeria, niin tässä oli myös paljon Power Rangerista. Niin kuin, just tämä monsteripuut ja sitten ne tappelut niin kuin, tuli heti mieleen. Ja siis nämä tekijät on täsmälleen tiennyt, mitä ne tekee, on, koska se musiikki kuulosti. Kyllä, se alussakin oli, niin kuin, että hei, Power Rangers. Joo, ihan suoraan Power Rangerista kyllä, että niin kuin, joo. Vaikka se oli epätasapainossa, niin kun on kuullut, kyllä minä hyvät naurut tuosta sain. Kyllä joo. Se oli justiin se, että kun toi gorea oli kiva määrä, ja sitten nimenomaan tuli silmäkarkkia itselle justiinsa, varsinkin tehosten miehenä, että praktikaali juttuja oli säännöllisesti, gorea oli säännöllisesti. Toi itse Psycho Goreman oli hahmona niin semmoinen, minkä seurassa viihtyi justiinsa sen tämä... Koko ajan tämä verenjano, että sen vitsit oli semmoisia, mitä tykkäsi. Sen takia mua sitten ehkä se pikkutyttö niin paljon ärsyttänyt, koska ne tavallaan vähän tuki toisiansa siinä. Mutta se olisi voitu vähän sen rauhoittua siinä justiin, kun siinä oli kumminkin sellaisia hetkiä, että mistä yleisesti elokuvassa tykkää, että pikkukersa käyttäytyy kuin aikuinen. Eli se oli vähän niin kuin, että se välillä vei uskottavuutta. Mutta tämmönen kumminkin kauhukomedia B-elokuva näin, niin se oli vaan, että antaa toisten perseille ja revitellä. Niin, että ei osaa näitä tietyillä alueilla oikein niin olla millä tasolla joku vihainen tai niin kriittinen. Että, mutta se oli kumminkin yllättävän hyvä kokonaisuus. Että tiedostan ongelmat, mutta ne ei sanotaanko, ne ei häiritse minua. Mitä, jos antaisit arvosana, niin paljonko se olisi? Saattaa olla ihan 4. Mutta niin kuin mä myös tykkäsin, että Psycho Goreman on hauska hahmo, ja mielellään kyllä katsoisin sen seuraava Psycho Goreman-elokuva, mitä vähän lupaillaan tuossa, mutta mistä niitä nykyään tietää, että mistä niitä tulee. Jatko, se on hyvin kyllä tervetullut. Niin, mutta niin kuin siis se, että
Ei se tylsä ollut, siis se niin kuin helposti viihdyttää tämä 90 minuuttia, mitä se kestää, että jos se olisi pidempi, jos se olisi sanotaan vaikka 105 minuuttia, se olisi jo liikaa kyllä, joo. Mutta tuossa niin kuin oli just hyvin paketoitu tämä, että 90 minuuttiin tämä oleelliset asiat siinä. Mm. Miinusta justiin vähän ehkä se lapsinäyttelijä kyllä joo, vähän, ja mun mielestä näytteli vähän ylikin kyllä niin kuin. Mutta joo, mä antaisin arvosan tässä, niinku siis, kyllä mä alan 3 tähteä, että niinku siis sellainen, mutta niinku, en mä tuskin kyllä tuu hommaamaan tätä hyllyyn, että niinku, se oli ihan kiva kun sen katteli, ja aivopoika oli kans hauska kyllä. Joo, voi. Se oli niin kuin, että se oli hitto helma. Joo, yksi näistä pentujen kavereista niin muuttuu vaan isoksi aivoksi, millä on 2 silmää ja lonkeroita. Tästä olisi mun mielestä saanut paljon enemmänkin vielä irti. Vähän niin kuin miettiä sitä. Vähän niin kuin, okei, mitä niin kuin pikkutyttö voisi tehdä, kun sillä on tommonen oma own Terminator, tiedätkö, että mitä se voisi tehdä. Mutta niin kuin, tässä ei oikein ikinä mennä semmoiseen, mikä oli vähän pettymys. Tämä oli niin kuin hyvässä mielessä ihan semmoinen rakkauskirja just sinne kasarin B-leffuolle. Ai niin, tässä oli muuten Videodromesta. Joo, Videodrome. Videodrome käsikohtaus. Kyllä. Tässäkin puuttuu se pieni sellainen justiinsa persoonallisuus siinä, että kun sinne näkee tämän niin kuin rakkauskirjat eri suuntiin. Mutta tämä oli kuitenkin ihan hyvässä mielessä sellainen, kun Voidissa tuntuu, että tämä olisi voinut olla sellainen hyvä oma juttu, mutta siinäkin tuntui sitten niin kuin kasarikauhulle sitten, niin kuin, että tuo on siitä ja siitä, tuo valaisutyyli, mikä on niin kuin nähty niitä neopaloja, tämä on nähty niin perhana monta kertaa, niin siitä olisi voinut vähän enemmän omaa semmoista sielua kyllä olla siinä elokuvassa. Mutta se oli, ne mitä siinä oli, niin kyllä mä sain irti. Mutta se on semmoinen, just se aika lailla semmoinen 3 tähden elokuva. Se on vaan niin kuin, että tässä oli potentiaalia. Harmi, ettei ollut enemmän. No joo, kyllä tässä on potentiaalia. Kyllä tämä varmasti, jos yleensä tykkää tämän tyylistä leffoista, niin varmasti on niin kuin ihan hyvä, ainakin kerta katsottava. Eli mä pistän linkin tuohon kuvaustekstiin, niin sitä kautta pääsette sitten heti klikkaamalla, katselette. Voitte katsoa sen Google tai vuokrata sen sieltä sitten. Mutta kiitos Ari, että tulit käymään täällä ja oli hauska elokuvailta ja hyvää olutta. Että ja otetaanhan tässä sitten taas uudestaan joku, katsotaan joku hyvä filmi taas sitten. Tuossahan, mikä kirjastosta lainasit, niin siinä oli se yksi mahdollinen, mistä voisi hyvää kyllä tehdä spesiaalia mainostaa. Jännityksessä, että se on semmoista hyvää Suomi-roskaa mahdollisesti. Ehkä me mennään sinne, ehkä ei, who knows? Mm-hmm. Ei mitään, hei, pistä peukkua jos tykkäsit, tilaa kanava jos haluat kuunnella lisää tämmösiä ja pistä kommenttia, oletko sinä katsellut Psycho Goreman? Ja jos et ole, niin herättikö tää meidän keskustelu himon katsoa sitä vai ei? Pistä kommenttia. Ja hei, vietähän hyvää loppupäivää sitten. Yes. Hyvää loppuelämää. Ei vaiska, ei toivota vielä hyvää loppuelämää, nimittäin videoita tulee kyllä vielä. Noniin, cut. Joo. Kauankas tässä tulee?